No niin, se on Jusu Mussi tässä taas kerran ja nyt osa äiti vastaa 33 ja yksi kolmas osaa. Katsotaan, mitä täällä kysellään. Täällä on varmaan taas samoja hyviä kysymyksiä. Mielipiteesi Alisasta. Alisa on nätti noita ja se on ainakin taikonnut yhden nipsun ihan täysin. Alisa on oikein mukava tyttö. Jaa, kun sun poikas on tollanen kangsta. Joo, se on hieno poika, ei se mikään kangsta on. Täällä on näitä nuttauskysymyksiä. Se huusi se todellisuus siitä videosta, kun sitä nuttaa hiljen paljon. Kun mä kuulin, että tätä kuuluu vaan, niin tämä nuttaa. Ja mä vastasin siihen silloin, että mitä ikinä teetkin, niin tee vähän hiljempaa, koska mä halusin nukkua. Mielipide Jusu ja Alisan suhteesta. Jususta on tullut paljon kiltiimpi, se on paljon rauhallisempi ja helppohoitoisempi kuin se Alisa pitää. Mä oon toivonut ihan pitkään, että joku nainen ottaa se hoitaaksensa, niin se helpottaa mua sitten. Marsu kysyi, että täyttikö Jusu sun odotukset, kun se syntyi. Kyllä, se oli ihan ensimmäiset muutaman sekunnin hiljaa, se tuntui aika pelottavalta, kun se ei sanonut mitään, mutta sitten se oli kuitenkin hengissä, sen jälkeen se ei ole sitä hiljaa kyllä ollutkaan. Totta kai se oli semmoinen 49 senttiä lyhyt ja paino 3 kiloa syntyissä. Jaa, onko Jusu pitänyt hajoa? No en tiedä. Paljonko Jusu mutsi painaa? Paljon painaa, mutta vähemmän kuin norsu. Alisasta mielipidettä mä mielestäni vastasin jo. Löyty, kaukosäädin löyty, se oli ihan jossain jemmassa vaan sohvatyynyn alla tai muuta. Joo. Jusun kannabiksen käytöstä kysellään, niin en ole nähnyt punaisia silmiä siellä vielä koskaan. Ja kyllä mä aika hyvä haistaankin, että mä vähän luulen, että on vitsi. Joo, mitä tein raskausaikana, kun Jususta tuli noin vitun vajaa? Ei se ole mikään vajaa, mutta mä elin hyvin terveellisesti itse asiassa, mutta paino putosi. Se johtuu ehkä siitä, että koko aikana nousi vaan semmoisen 800 grammaa paino, kun mä Jusua odotin, mikä tarkoitti, että mä laihduin. Ja sitten se varmaan oli kaikenlaisia myrkkyjä ja ketoaineita siellä veressä. Joo. Jusu pitää Pepestä hyvää huolta, ei se kiusaa sitä. Kermavaahto on tietysti hyvää, mutta ei sitä kauhean paljon pysty syömään. Jusu ei ole neitsyt, se on joku vesimies tai mikä sellainen, kun se on syntynyt kerran silloin joulukuussa. Mä en edes tiedä, kun menen horoskooppeihin, mutta se mä tiedän, että Santtu on neitsyt, kun se on syntynyt kerran syyskuun 20. päivä. Jusun kasvatuksessa on moni asia mennyt pilalle vikaan, kyllä. Ja se ei ole koskaan totellut mitään, ei ikinä, vaikka olisi mitä tehnyt. Jos Jusu olisi eläin, niin mikä se olisi? Joku sellainen liukas ja nopea. Se olisi varmaan kuin sen kipardi tai joku vastaava. Ootko ikinä kävellyt? Jaha, no joo. Mitä tekisit, jos löytyisit? No niin, kyllä sieltä kaikenlaista sieltä Jusun huoneesta on löytynyt. Mä en nyt tässä sen kummempaa kerro, mutta sitä voi löytää melkein mitä vaan. En osaa tanssia Fortnite-tansseja, en ties millaisia ne on. Miten Jusu ja Alisa tapas? Varmaan tuolla netissä, taikka sitten mä vähän luulen, että jossain siellä Turussa niin ihan oikeasti tapas, kun ne oli siellä jossain mökillä joskus, eiks vaan? Aika pelottava, jos joku tapaa Turussa, niin musta on syytä huolestua. Onko ketsuppikakku hyvää? Mä en ole koskaan maistanut sellaista. Mä painan edelleenkin liikaa ja suihkussa mä käyn yleensä joka päivä tai joka toinen päivä. Yleensä mä palelen niin pirusti, niin mä en vitti silloin aamulla käydä, kun kastuu ja sitten mä oon märkä koko päivä ja palele. Kumpi syö enemmän, Jusu vai Santtu? No kyllä sen kuvastakin näkee, Santtu syö ehdottomasti enemmän Jussikalle. Eli ensimmäiset elinvuotensa pelkillä jääpuikoilla ja lumella ja tomaattiketsupilla, sitten se saattoi syödä myös jonkun raijuusto, jos se oikein hurjalle päälle kävi, mutta se on ihan kyllä selkeästi enemmän Santtu syö kuin Jussikalle. Ykä, en osaa sanoa millainen papukaija on seksikäs, mutta ne on oikeasti eikä naiskauneudesta muutenkaan, mutta Ykä on hieno lintu, se on vähän pieni vielä, se ei ole vielä vuoden vanhakaan, niin ei se voi osata vielä ihan kaikenlaista eikä. Hienosti se kesyyntyi kuitenkin ja oppi lentää. Mä nostan penkistä aika paljon ainakin oman painoni verran, kun mä nousen seisoo. Ootko montakin vuotta? Olen monta vuotta. Osaako Jusu kokata, jos se sattuu sille tuulelle, mutta yleensä se on hyvin sottaista puuhaa. Se on hyvin, hyvin sottaista puuhaa. No niin, ensimmäistä kertaa kysytään, onko Jusu homo, mutta jos mä oikein päättelen, että sillä on toi Alisa, niin ehkä se ei ole. Se oli kyllä melkoinen yllätys. Mä aika just ihmettelin, kun se toi kaksi tyttöä tänne, että sitä itseänsäkin naurattaa tuo. No mä oon katsonut suurin piirtein kaikki Jusun videot, että on se joskus pöllinyt telkkaria ja tehnyt kaikenlaista kiusaa mulle, kyllä. Pankkikortin numero, en nyt muista ulkoa, mutta siinä on aika monta numeroa, mutta sitä ei kannata, sille ei tee mitään, kun se on miinuksella. Oh, eikä toi Jusu nyt kauhean transultakaan näytä. Mä en muista, että se olisi naiseksi kovasti pukeutunut. Millainen Jusu oli pienenä? Pieni, laiha, äänekäs, ihan niin kuin edelleenkin.
äärimmäisen villi. Mä aina luulin, että noissa muissa lapsissa on jotain vikaa, kun ne istuu paikallaan ja on hiljaa. Mä luulin, että ne on jotenkin huumattu tai muuta vastaan, mutta sitten mä tajusin, että tämä oma nassikka onkin ehkä sellainen ybervilkas ollut ihan pienestä asti. Mahassa se jo pyöri ja teki voltteja, varsinkin illalla, kun piti ruveta nukkumaan. Se on ollut kauhea yöelämä aina. Joo. Jusu on ehdottomasti ES Jonne, taas tätä kerran kysytään. Mun autossa on edelleen kitarra, missä lukee ES Jonne. En oo sitä saanut nypittyä irti siitä. Moi, moi. Onko mutsis neitsys? Mä suosittelisin tälle, jos ei tarvita nyt horoskoopimerkkiä, että tutustuu biologiaan vähän tarkemmin. Osaako Jusu soittaa suutaan? Se on varmaan sen lempi-instrumentti. Kalja vauva, no se on aika kaukana kyllä siitä, eikö sillä ole sellainen iso maha, ei ainakaan vielä. Eikä Jusu ollut vahinkokaan. No totta kai se oli tyhmää, että Jusu vei mun telkkarin. Ei sillä tavalla saa tehdä, äitiin televisio ei saa varastaa, se on äidin harvoja huveja. Ja Jusulla ei ole autismia, sit on ihan oikeasti jopa tutkittu. Voi kertoa suuren salaisuuden, että se on ollut testeissä ja hän ei ole autisti. Kuka on mun lempitupaaja? Hurhur. Niilo 22. Ketäs muita näitä mun lempihenkilö? Nyt mä tykkään myös tästä Paulin pelivideoista. Hänellä on tyylikkäät hiukset ja me voidaan varmaan viikonloppuna mitata kummalla meistä on pitemmät hiukset. Mitä on Odenssi? Oletko maistanut? Odenssi on nuuskamerkki. Ei, ne haiseekin niin pahalle. No Jususta on edelleenkin ylpeä. Täällä on kauheasti. Kyllä mä lihansyöjä olen sitä mieltä, että ihminen on sekasyöjä. Mut syön kyllä kasviksiakin. Aika vähän punaista lihaa loppuisi, kanaa enemmän ja sellaista. Miltä tuntuu kasvattaa kahta pientä tyhmää kakaraa? Kyllä se kuulkaa, ei niin pieniä enää ole, mutta rankkaa puuhaa. En suosittele. Älkää kokeilko kotona. Joo, Jusu tienaa enemmän rahaa kuin minä. Se saa yhdestä videosta saman verran, kun mä käyn kuukauden töissä. On hupasia kommentteja munkin mielestä. Sitten... Mun lempiväri on keltainen, vähän sellainen kuin Paulin pelivideoitteen se hupputakki, mutta oikeastaan sellainen kirkkaamman keltainen. Onko sulla pippeli? Tässäkin mä pyytäisin, että palaisi tämä henkilö Rip X niin tuonne koulun biologian tunnille ja ottaa selvää asiasta. Mitä pirruuksia Jusu teki pikkupoikana? Ihan hirveästi kaikenlaista meni piiloon ja sitä ei löytänyt. No sitten täällä on varmaan näitä samoja aika paljon, eli mä toivottelen kaikille hyvää joulun odotusta ja kaikkea hyvää. Ja... Hei hei! Tässä on mun tämänhetkiset sponsorit. Jos sä haluat liittyä mukaan, paina sitä liity nappia. Vau, sä saat sillä kaikkea kivaa, kuten nämä jutut. Ja lisäksi sä saat tosi hienon badgen sun nimen viereen mun livestreamit sä teessä, missä on joko PP tai YK riippuen kuinka kauan sä olet ollut mukana.